Larnia aloittaa nyt 10. ruutunsa, eli viimeisen kilpailuruutunsa, ja kovin käy sormille. Kyllä pitkä peli on tehnyt tehtävänsä, että siellä jo varmaan rakkoja syntyy sormiin ja ilmekin oli vähän sen näköinen, että Ilman on tuskaa mukana, 139 pistettä. Ja ensimmäinen heitto 10. ruutuun antaa 6 lisää. Ja kun paikkoheitto menee ja vie mennessä vai 3 keilaa, on Heidin osalta mestaruustaisto päättynyt. Hän saa 148 pistettä, eli yhteistulos hänelle 346 pistettä, kun Katriina Kukkula, tämän vuoden Suomen mestari, tulee viimeistelemään mestaruusjuhlansa viimeiseen 10. ruutuun. Ja vieläkö hän jatkaa tätä kaatoiloittelua? Kyllä se oli niin täydellinen vasurin kaatokuvaan voi olla. Tästä näkyy hidastuksesta pallo osuu keiloihin 1, 2, 5 ja 8. Ja tuon paremmin sitä ei enää voi tehdä. Taitaa olla suoraan oppikirjasta. Kyllä, Lou Bellissimo kirjoitti sen jo aikanaan. Ja nythän Kukkula, Katriina ja Virtanen Kai edustaa Suomea syksyllä Tampereella käytävissä Eurooppa Cup Individuals-kilpailuissa, koska Suomella on perinteisesti hyviä menestyksiä. Nyt tuli Kukkulan ensimmäinen herpaantuminen tässä finaalissa, koska se oli jo ratkennut ja nyt ei tullut 11 kaadon sarjaa, mutta loistelias sarja tästä tulee joka tapauksessa yli 260 pistettä. Kyllä, paikalla peräti 266 pistettä ja yhteistulos näin 471. Ja paikkaheittohan sinne tulee kerta kaikkiaan hienoa työtä teki Katriina Kukkula, Blooper-seura naisten kilpailun finaalissa. 470 pistettä hänen yhteistuloksensa ja 346 pistettä Heidi Larnia, joka näin saa hopeaa. Ja pronssimitalin otti Reija Lundén Grangulla Bowlare seurasta. Ja näin kaikki on valmista mestaruusmitaleiden jakoon. Katriina Kukkula, Blooper-seura Helsinki, saa mestaruusmitalit kaulaansa Kosti Ainiolta, Porin Keilailuliiton puheenjohtajalta, ja Pekka Korpiola on mukana myös Suomen Keilailuliiton toiminnanjohtajana palkintoseremoniassa. Toinen ja hopeaa Heidi Larnia, Blooper-seura Helsinki hänkin. Ja kolmas ja pronssia Reija Lundén, Grangulla Bowlare Helsinki. Pia Kaartinen, Tuula Pitik, Hannele Uotila, Tanja Haavisto ja Kaija Fabritius olivat seuraavat 5. Ja tässä vieressäni on naisten mitalikolmikosta ensimmäinen Reija Lundén. Mitä mietit, kun tuo toisen sarjan kymppiruudun toinen heitto lähti? Se näytti tuolta takaa katsottuna aika hyvältä. Entä sinun mielestä? No siinä oli ihan kohtalaisen hyviä heittoja, aika monta, mistä jäi sitten kuitenkin 1 keila, että ei siinä voinut ennen sitä ajatella muuta kuin, että hyvä heitto ja toivoa parasta. Ja siitä jäi 10 keila pystyyn, mutta kun se heitto lähti, niin mikä siinä vaiheessa oli fiilinki, koska se näytti hyvältä? No fiilis oli hyvä, koska taskuun osuu ja odottaa, että ehkä se sieltä lähtee. Mutta tällä kertaa ei lähtenyt, mutta
kuitenkin pronssi, hyvä suoritus, onneksi olkoon siitä. Ja seuraavaksi otamme tähän hopeamitalisti Heidi Larnian. Sinulla näytti nuo sormet olevan vähän huonossa kunnossa. Oliko se syy tähän finaaliin vai finaalitappio vai oliko sitten jotain muita syitä? No ei ollut kyllä sormet ainakaan syy, että ne meni ihan vikasruudussa vasta tosta kunnolla aukesi. Toi meni tosta niinku Katriinaa vastaan ekassa sarjassa aukesi vähän tosta sivusta, mutta se nyt oli ihan sama. Katriina vaan keilasi niin hyvin. Ei ollut mitään saumaa. Niin se näytti aika loistelijalta tuo Katriinan keilaus. Oliko missään vaiheessa edes niin kuin mielessä, että nyt minä puristan ja nyt minä tulen täältä ohi vai oliko se jo alusta pitäen mielestä selvä? Ei, kyllä siinä tokasarja kun alkoi, niin mä ajattelin, että kyllä tästä nyt vielä tullaan ihan kevyesti, mutta sitten Kata veti niin pitkän jonon, niin eihän siinä sitten sen kummempaa. Niin tuommoinen 5 kaadon pötkö alkuun, niin se yleensä kyllä musertaa vastustajan kuin vastustajan. Ja mulla oli vissiin tyhjäkin vielä siinä alla, niin ei siinä sen kummempaa. Sitten mä olin jo niin paljon perässä. No mutta 2 kultamitalia nelimiesjoukkueesta ja parimiehisistä sekä nyt hopea, niin taidat olla tyytyväinen kuitenkin suoritukseen täällä Porissa. No, pakkohan siihen olla, kun ei sitä 3. saanut. Mutta joka tapauksessa onneksi olkoon näistä 3 mitalista ja sitten päivän sankaritar, Suomen mestari vuosimalli 97 Katriina Kukkula, onneksi olkoon. Kiitos. Oliko se niin helppoa, kun se näytti tuolta takaa katsottuna? Näyttikö se helpolta? Kyllä se näytti. Ei se silleen ollut. Mä pelkäsin, että tulee samanlainen 1 radan tragedia kuin viime viikolla Jyväskylässä nuorten kisoissa. Siellä mulla jäi toinen finaalirata arvotukseksi ja se meni sitten ihan näkeen. Se oli niin paljon nopeampi toi kymppi, mitä se on koko päivänä ollut. Että siinä meni hetki sitten ennen kuin se valkeni. Uskotko ennen tämän päivän aamua, että saat tuon Heidi Larnian kiinni, koska hän oli sentään 270 pistettä edellä ennen kuin päivä alkoi? En mä sitä todennäköisenä pitänyt, mutta kyllä tiesin, että se mahdollista on. Mutta siitä huolimatta vielä menit 170 pistettä karkuun. Missä tämän päivän salaisuus? Kai Virtanen voitti miesten Suomen mestaruuden mustikkakeiton voimalla, entäs? No, mä sain vetää sellaisesta pelipaikasta, mistä mä tykkään pelata. Tuolta laidasta. Ja niin kuin nämä oikeakätiset nyt veti aika ylhäältä. Et se oli varmaan niin kuin heille sitten vähän semmoinen, minkä takia ne sitten jäi. Niin, koska vasenkätisillä tuo rata kuluu paljon vähemmän kuin oikeakätisillä. Että tästä syystä teillä oli helpompi. Teitähän oli vain 2, Hanneli Uotila ja sinä, eli te pääsitte pelaamaan omista paikoista ja mielipaikoista. No syksyllä on Eurooppa Cup edessä, sinne jatkaa suomalaisten perinteitä. Tosiaan joo, Heidi muistutti tuossa, että mä en sitten lähtenyt. No, jaa, niin kai sitten. Mutta vielä onneksi olkoon vuoden 1997 Suomen mestari Katriina Kukkula ja jatkoa tuleville keilailuille. Ja tässä vielä kerran teille nuo naisten SM-keilailun 8 parasta. Erityisonnettelut tietenkin mitalisteille Katriina Kukkula, Suomen mestari 97, Heidi Larnia hopeaa ja Reija Lundeen pronssia. Urheilun osalta tämä päivä jatkuu siten, että TV1 antaa urheiluruudun kello 20.50 ja se on tänään poikkeuksellisen pitkä, koska siinä näytetään myös yleisurheilun kesän ensimmäiset tähtikisat Elimäeltä. Huomenna täällä TV2, kun siinä saatte nauttia vielä mestari Katriina Kukkulan tyylinäytteistä, niin huomenna täällä TV2 V65 ravilähetys kello 16.30 ja Leppävirran yleisurheilun tähtikisat kello 18.30 alkaen. Näin me päätämme täältä Porista. Toivotamme onnea myös päivän ylioppilaille ja lohdutuksen sanana niille, jotka eivät lakkia nyt keväällä saaneet. Toteaisin, että jatkakaa taisteluanne syksyyn ja vaikkapa ensi kevääseen. 10 vuoden kuluttua kukaan ei teitä kysy eikä muistele, milloin tuon lakkinne olette saaneet. Kiitoksia seurasta, oikein hyvää lauantai-illan jatkoa.